Kumpi tuli eka, muna vai kana? Hei, kuka siellä on? Kuka siellä voi olla? Kato! Uutuus kaupoista. Kyllä tää kelpaa. Kello on 9.55. Siis kattokaa miltä mun tää kämppä tällä hetkellä näyttää. Siellä on tavaraa. Eilen saatiin Leevin kanssa pistettyä telkkari siihen, mutta tossa on vielä niinku siihen telkkari TV-tasoksi tasoja. Sit tossa on niinku mun sohva. Sekin on ihan sekava. Tuolla esimerkiksi mun mikro. Sen vois pistää niin sanotusti käytäntöön. Ja ylipäätään noita mun kasseja vois tosta purkaa. Esimerkiksi mun pitäis saada vaatteita sieltä. Sitten kävi ostaa myös robotti-imurin. Voi olla niinku ihan skeidalaitos. Ei se nyt voi niin skeida olla, että se ei siivois, jos sitä pistää siivoamaan. Ja tämän pahvilaatikon takana on mun työpöytä. Mut tältä mun kämppä näyttää tällä hetkellä. Mulla on tavoitteena. Tänään TV-taso pitää saada. Tuskin saan nostettua TV-tä ite niille TV-tasolle, mut mä saan kasattua TV-tason. Mun pitää pistää vaatteita niin sanotusti tikkariin. Sitten esimerkiksi mikro pistää. Ja sitten esimerkiksi vaatteita. Sitten esimerkiksi vähän vois kamoja purkaa. Ja nyt mä alan luettelemaan taas ihan liikaa asioita, mitä mä en saa tehtyä kummiskaan tänään, joten mennään pienille stepeille ja kunhan me saadaan niinku pistettyä mun tietokone pöydälle ja vaikka noi TV-tasot tehtyä. Koska Ose sanoo, että noi TV-tasot on niin ärsyttävä koota, voi olla, että mulla menee niissä niin sanotusti koko päivä. Nyt ennen kuin mitä aletaan tekemään on se, että minä menen suihkuun pesemään mun hiukset ja samalla minä pistän kahvit tippumaan. Eilen tuli niin pahaa kahvia kuin ekaa kertaa tein tuolla mun omalla mokkamasterilla, että toivotaan, että tänään tulee parempaa. Tää kahvi jostain syystä näytti ihan tosi laimeelle. Mä en tiedä, niin kuin, pitääkö se niin kuin, pistää kaksi niitä kauhoja sinne. Yksi kahveri, yksi kuppi, kun tässä on kaksi kuppia, niin kyllä tää on paljon parempaa kuin eilen. Mutta kyllä tosta kahvista voi tehdä vieläkin parempaa kahvia, joten uusi yritys huomenna. Tässä te näette mun aamupalan. Kaksi ruikkaribanaanileipää ja sitten tietysti jumpenderys. Jotkut sanois, että hyi että, ihan kamalaa. Minä sanon, että nam. Viisasta. Nyt mä syön aamupala ihan rauhassa ja samalla katon Prison Breakia telkkarista ja sen jälkeen me lähdetään päivä askareisiin. Mun pitäisi täältä valtavan sekasorron keskeltä, niin kuin näette, niin löytää itselleni yksi pitkät housut, kaksi paita tai takki ja kolme kengät. Vatupassi, noin. Lippikset, niitä ei nyt tarvita. Noin, ja kengät löytyy täältä. Olipa se helppoa. Tässä meillä on takki meille, eli pitkät housut löytyy. On täällä housuja vaikka muille jakaa, mutta ei noi, ei noi, eikä myöskään noi. Että tosiasiassa sitten on kaikista alimpana. Täällä on kaikki muut paitsi ne housut. Katsotaan löytyisikö täältä. Ei kun ne on täällä kassissa. Siinä ne on. Nyt on vaatteet löydetty ja vaatteet pistetty päälle. Nyt on seuraavana vuorossa vielä hampaidenpesu. Sitten mä etin kuulokkeet ja sitten me voidaan lähteä. Nyt hommanimi on semmonen, että minä lähden ensimmäistä kertaa yksin Tampereen julkiseen liikenteeseen seikkailemaan. Ja katsotaan miten se menee. Meikäläinen kotiutui tuolta Tampereen ruuhkista ja Tampereen isoista menoista. Oli ehkä vähän turha helppoa jopa oikeesti toi liikkuminen tuolla noilla julkisella. Siis kun mä oisin olettanut, että se on paljon vaikeampaa, mutta faktahan on se, että täällä on vaan niinku meno- ja paluusuuntatyyli. Ei oo mitään niinku muuta, ei oo mitään siltä väliltä, ei oo niinku vasemmalle oikealle eteen taakse. Ihan niinku laittoman helppoa. Sä et niinku periaatteessa sä et voi mennä väärin. Jos sä oot ekoja kertoa Helsingissä, niin sä saatat mennä väärin siellä väärään paikkaan. Mut täällä se, mä en tiedä onko se edes mahdollista. Silloin kun mä muutin tänne, niin oli viikonloppu, niin mä hain semmoista avainautomaatista. Kelaatkaa, mä hain mun kodin avaimet avainautomaatista. Mä pistin vaan siihen kun random koodin ja sit sieltä tuli mun kämpä avaimet. Niin nyt mun pitikään hakea niin kaikki muut avaimet, vara-avaimet, sun muut. Ostest, kuuspötkö, purkka. Ja hammasharjoja. Ostest oli siinä. Nyt on outo juttu kyseessä nimittäin. Silloin kun mä muutin tänne, niin mä maksoin mun vuokran, tän kuun vuokran saman tien. Nyt ne lähetti mulle tästä kuusta uuden vuokralaskun. Ja ei siinä mitään. Mut parasta on se lasku, minkä ne lähetti,
on 50 euroa vähemmän, mitä mä oon maksanut. Ensinnäkin, mä oon maksanut tämän kuun vuokran. Ne lähettää mulle uuden laskun. Lähettää uuden laskun tämän kuun vuokrasta, mikä on 50 euroa vähemmän. Mikä se, minkä mä oon maksanut jo. Onko mä maksanut 50 euroa enemmän vuokrasta? Mä oon maksanut vuokran vuokrasopimuksen mukaan sen, mikä määrä siinä on. Ja nyt ne lähettää mulle laskun vuokrasta, mikä on 50 euroa vähemmän. Siis mitä on tää pelleily niin kuin tässä hommassa nyt? Tää kämppä, tää oli niin random, koska kun mä olin tätä ottamassa, niin tää vuokra oli 50 euroa vähemmän. Ja sit kun mä niinku otin tän, ne sanoi, että joo, että 50 euroa niinku nousi vuokra tässä. Yrittääkö nää nöysiä multa heti kaikki rahat pois? Mä oon rahaton, ei mulla mitään rahaa oo. Mikron aika. Se on turha. Tätä niinku pahvia ja tommosta niinku turhaa muuttojätettä. Sitä tulee niin paljon oikeesti tässä kun muuttaa. Näin. Ja sit se pitäisi pistää vaan paikoille. Kello sokea liikaa siihen näin, että en oo tehnyt vielä tänään mitään oikeastaan. Mulla oli äsken palaveri, tai no äsken ja äsken, joku 3 tuntia sitten. Ja sen jälkeen mä oon vaan maannut tossa sohvalla kuin kastemato tai haiseva majava. Mut nyt oikeesti, nyt mun pitää tehdä jotain, joten tiedättekö mikä on päivän paras asia? Osetit et sä? No. No se on ruoka. Tää helpommaks ruoanteko ei oikeesti mee. Ja siksi mä näytänkin teille 3 tapaa, miten näitä kanatikkuja tehdään. Tänne kun ne isketään, niin se on 180 astetta 10 minuuttia, niin ne on valmiina suuhun pantavaksi. Täältä otetaan ensimmäisenä pannu. Pannu isketään siihen. Samalla airkkufraikku. Sit pistetään kanatikut tekeytymään. Airkkufraikkuun. Airfryeri sinne päälle. Anna mä kerron teille vähän faktoja naapurin maalaiskana kanatikuista. Nimittäin tää on uutuus suoraan kauppojen valmisruokahyllyiltä. Tää tuote ja sen paneerointi on täysin gluteeniton sekä myös laktoositon. Ja tää on siis niin helppo tehdä, että ihan kaikki varmasti siellä ruudun toisella puolella osaa tän tehdä, jos mä itse allekirjoittanutkin tää osaan tehdä. Pieni sekoitus. Airfryeri valmis. Pannulla olevat rapsakoita. Ai vitsi, ne näyttää hyvälle. Lautaselle muutama ja mikron kautta voittoon. Onko Mitä? Airkkufraikku, pannu, mikro. Lähdetään testaa, mikä näistä on paras. Airkkufraikku. On rapee, mutta sisältä maukas. Pannu. Aika tasainen. Entä mikro? Mun valinta on kyllä pannulla tehty oli kaikista rapein ja maukkain. Airfryer. Lähdetään tekemään meille lopulliset annokset. Nuudelia Oselle pannulla tehdyt. Mulle airkkufraikulla tehdyt. Haluutko jotain soossia? Onko sulla jotain majoneesia? Nyt on ruuat valmiit. Kiitos naapurin maalaiskana yhteistyöstä. Ja nyt me mennään syömään. Mee säkin testaa. Ja takaisin videon pariin. Pistetään mun tietokone tonne. toi paavi ja noista raukset pitää kyllä saada ekaa tästä pois. Mutta sen jälkeen me saadaan tietokone tonne. On kyllä ikävän näköinen tää. Ei oo kivan näköinen. Vien pois. Toivottavasti ei repeä. Tässä on meidän pöytä. Vitsi oikeesti, kun tää vanha oikeesti asukas on jättänyt niin huonoon kuntoon. Tässä ei oo siivonut tätä, ei oikeesti oravan kuseen vertaakaan. Pistetään tietokoneen nyt tohon. Kone. Vaikka sinne. Näyttö. En mä kyllä saa tähän edes 2 näyttöä. Ellei mun toinen näyttö ole pystyssä. En mä tajunnut, että tähän mä huu 2 näyttöä. Tarviinko mä 2 näyttöä? Yritän pärjätä 1 alkuun. Mä haluisin 2, mutta kyllä se menee tiukaksi. Aha, joku soittaa. Tässä hetken istuskeltua, pohdiskeltua, ajateltua ja mietiskeltyä. Olen miettinyt sitä, että tarvitsenko 2 näyttöä. Ja olen päätynyt siihen lopputulokseen, että 2 näyttöä on liian iso vaiva tuossa. Yritän pärjätä 1 näytöllä. Heitetään 2 näyttö noista niin sanotusti hemskuttiin. Se näyttää ihan kauhealta. Älkää välittäkö siitä. Se ei vaan näytä, se on kauhea. Seuraavaksi meillä on vuorossa asia, mikä mä veikkaan, että se kuulostaa vaikeammalta, sen teko kuulostaa vaikeammalta, mitä se todellisuudessa on. Meidän pitää asentaa mun makuuhuoneeseen verhot. Joten mennään katsoa, miten verhojen asennus toimii vai toimiikseen vai onnistuukseen mitenkään. Siis tää oli aivan täysin turhaa pistää tää tietokone tähän näin. Koska nyt mun pitää ottaa tää tästä pois. Tai siis tää pöytä. Tää hommahan, tää on ihan simppeli. Tässä minulla on tämmöisiä juttuja. Minulla on näitä 10 kappaletta ja minä isken nämä nyt tonne kattoon. Seuraava etappi on saada verhot tuohon kiinni. Ja näähän siis pitäisi silittää, mutta mulla ei ole mitään silitintä täällä nyt kyllä saatavilla, joten pitää pärjätä niillä vehkeillä mitä on. Eli tästä vaan kuule. Siihen niin ja siinä. Ai vitsi, miten tää mukaan toimii? Ei oo kyllä nyt ihan tasaisesti noin kyllä, jos ihan rehellisesti sanota. Okei kaverit, se ei ole kaikista nätein, se ei ole kaikista kaunein. Siinä se sentään on. Se pitää silittää vielä, se pitää korjata vielä. Ja
se pitää todellakin leikata, lyhentää vielä. Tärkeintä on se, että nyt mulla on verho siinä seinällä ja nyt mä saan ehkä nukuttua. Ehkä mä oon niin uhkarohkea, että mä pistän vielä tohon oikeesti verhot. Nyt samalla energialla. Hyi. Että kun mulla on kuuma, mut nyt me ollaan edistytty nimittäin. Tässä mun takana, siinä on verho. Tuolla on kaksi verhoa. Meillä on verhot. Eli, mikä meinaa sitä, että me saadaan ehkä nukuttua tänä yönä. Eli, mikä meinaa sitä, että mulla on huomenna paljon enemmän energiaa. Eli, mikä meinaa sitä, että huomenna jaksaa tehdä vaikka ja mitä. Mä nyt ajattelin vielä jaksaa yrittää aloittaa 1KPL-hylly. Lipasto, taso, mikä ikinä tää onkaan. Lähdetään katsoa, minkälainen tää on. Okei. Tämmönen. Ja näkö siis vaan niinku, älä sano, että nää liuutetaan vaan yhteen. Nyt mä kaverit, nyt mä mokasin sitten ihan huolella. Mä siis ihan innoissaan pistin näitä yksi yhteen tohon ja sit mä katsoin tästä ohjetta, niin eka olisi pitänyt pistää 3 tommosta, no mulla on jo 4 kiinni. Siinä välissä olisi pitänyt pistää tää levy siihen ja sit vasta toi vikapala kiinni. Saako noita enää irti toisistaan helposti? Ei saa. Meni ihan vittuun motivaatio tähän hommaan taas kerran. On fyysistä. Mikäpäs tässä vähän toi, en mä tiedä, eipäs tässä mitään.